No, nyt kävi sitten sillä tavalla, että vuohi vangittiin. Mutta hän oppi tuplahypyn. Kun sä nainen on niin epämiellyttävästi siinä, niin mennään johonkin epämiellyttävän paikkaankin samalla, niin. Se epämiellyttävä paikka on. Mutta tästä tulisi vähän kiinnostavampaa, niin. Tästä tulisi vähän kiinnostavampaa nainen, niin otetaan tosta tollain kiinni ja sitten odotetaan, että tätä lähtee. Lähteekö tää koskaan? Come on! No joo, lähti! Vittu, ei! No miksi? No sen takia, että koska se on salaa. Mutta nainen. Ole tarkoittaakaan se jotain sitä, että olet vuohien hallitsija. Voi ei, se tietää. Tämä päättyy nyt näin. En olisi halunnut sen päättyvän tällä tavalla, mutta vaihtoehtoja nolla muuta. Jos pidän sen salassa, se on mahdotonta pitää salassa. Sinä kerrot sen kumminkin kavereillesi. Olemme hengissä. Otan nyt kaiken mukaani. I get everything with me. Mä lähden bileisiin tota tiskijukaks. Mitä äsken tapahtuu? Tänään ne pitää koristaa. Voima olkoon kanssani. Mitä? Hei, voima otti vähän damage. Saako vuohi tuotua tuon alienin tutkimuslaitokselle? Se selviää seuraavassa osassa. Todellakin. Moi! So what you try to do?